rusa. Niin, mä en ole nyt tehnyt kauhean pitkään aikaa taas videoa. Syystä, että Rosa on illan tähti. Niin, koska mulla on ollut ihan järkyttävästi tekemistä. Ja nyt mä voisin vähän kertoa, mitä mä oon tehnyt. Muuta kuin silitellyt tätä kuningatarta. Niin mä menin... Viime viikolla mä menin Se oli viikko sitten, mä menin Serenaan mun siskojen ja mun poikaystävän kanssa. Ja tälleen. Ja sit siinä oli vähän kyllä ongelmia, kun piti ottaa ne eväät sinne mukaan, koska mun mielestä on todella tyhmää, että Serenassa on vaan se yksi ravintola, joka on niin persoista kuin voi olla. Niin sitten tuli eväiden vähän ongelmia. Mutta kyllä sitä selvittiin. Sitten mun siskot tuli tänne mun poikaystävän luokse vähän kyläilemään. Ja sitten me mentiin tiistaina Pitteriin Lintzille. Siellä oli ihan kivaa, mutta me käytiin tiistaina vaan pikkulaitteissa, että se mun pieni sisko pääsee sinne, eikä se joudu odottelemaan missään penkillä, kun muut menee hurjiin laitteisiin. Niin sitten me mentiin keskiviikkoon sitten poikaystävän ja vanhemman siskon ja siskon kaverin kanssa uudestaan. Ja sitten siinä oli oli siinä yksin niinku yö välissä. Sitten me lähdettiin mun poikaystäväisen perheen kanssa katsomaan poikaystävän ukkia ja hänen naisystävän kuolemummia. Ja siellä oli tosi kivaa, kun ne asuu sellaisessa mökissä. Niinku tuolla, mikä se oli? Ja toi se kuvaaja yrittää mulle selittää. Juvankoskella. Ja sinne ajo aika kauan, varsinkin kun mun piti mennä välissä pysähtyä Mäkkiin syömään huketteja ja lanskiksi ja himuu. Ja näin, ja sitten mun poikaystävä äiti osti semmosen puuhevosen sinne matkalle, keinuhevosen. Se oli aika kiva täydessä autossa, sitä yrittää vielä kuljettaa lisäksi. Mutta kyllä siitä selvittiin, ja Rosakin oli matkassa, ja Nepo, niin olitte. Ja Rosakin kävi uimassa, ja mäkin kävin järvessä uimassa, vaikka mä pelotti tosi paljon, kun mä pelkään järviä, kun niissä voi olla uponeet pojulta. Joskus pienempää jäi semmoseen kiinni vedeolla, ja se oli ihan kauheeta, niin se, mä vähän pelkään niitä järviä. Ja kun on niin mustaa se vesi, sä oot nähnyt, siellä oli samalla haukia, puree, petu. Ja mitäs sitten? Niin, sitten vika ilta siellä Juvankoskella. Niin, sitten mun poikaystävä kertoi, mutta että silloin kertoi mulle silloin yllätys. Ja sitten näytti sen puhelimesta, että se on varannut meille matka. Aluksi mä suutuin sille siitä, koska se on maksanut sen. Ei kiva juttu, kun mulla ei itse nyt ole kauheasti rahaa, kun sain sieltä töistä potkut, niin. Sitten ei pysty oikein maksaa mitään, niin sit se oli vähän kauheeta, mutta sit kun mä en oo käynyt ulkomailla, niin kyllähän se on tosi kiva juttu. Me mennään, onko se Bulgaria? Oli, ja mennään Bulgariaan viikoksi. Mä pelkään lentokonetta oikeesti, mä jänskään niin paljon se. Musta tuntuu, että se tippuu silleen, tai se käy niinku painon testoneissa, niin se kuolee. Tai sit mä saan ruokamyrkytyksen siellä, tai vatsataudin, tai mä saan avohaava ja kauhean 50 kasvainta ja bakteerikasoja ja kaikkea pelottaa. Mutta kyllä se varmaan siellä se pelko lähtee. Toivotaan. Ja sitten mä oon värinnyt hiukset. Varmaan näette. En tiedä, onko tää hämärää silleen kameran mukaan. Mutta joo, mä tykkään tästä väristä tosi paljon. Mä oon etsinyt tämmöstä väriä, mikä väriä tän väriseksi. Ja mä sekoitin nytten sitä Crazy Colorin sitä Fieria ja orangea. Ja sain sitten tällaisen ja pidin tätä päässä varmaan jonkun tunnin. Niitä voi pitää tosi kauan. Leikkasin siivelis poikaystävän hiukset ja
pakkasin vähän kamoja ja tälleen, niin se kerkes värjäytyy hyvin. Toivotaan, että tämä nyt pysyisi edes hetken. Mutta sitten tässä oli kauhean litania kaikkea, mitä on tehnyt. En mä sit varmaan mitään muuta ton lisäksi kuin syönyt aivan kamalasti. Varsinkin tein nuketteja mäkistä. Tänäänkin mä tein friteerattavia kauheen määrän. Sitten mä tein nyt äsken, tehtiin poikeustyvän kaa mangojuustokakkuu. Että se varmaan seuraavassa videossa, milloin saan aikaiseksi sen, niin mä oon sit sen. Että ihalkaa nyt vielä koko ajan. Okei, tässä on mitään ihaltavaa kumminkaan on. Niin. Mutta ei mulla kai muuta. Paljon on ollut tekemistä ja kaikki. Heippa!